luovia, rotunsa ylpeitä ja hienoja edustajia. Onhan Suomen hevonen kuitenkin ja nimenomaan kansallisrotumme, jota ilman ja tiedä sitten, oltaisiinko ehkä täällä edes. Ja koska tämä on ihan kilpailuluokka, niin torni varmasti siellä kanssa sitten toimii. Perusrata ja yksi toivon mukainen uusi. Odotetaan ihan pieni hetki, niin saadaan tämä sähköinen ajanotto, niin ollaan tasapuolisia kaikille. Se on hyvä. Tasapuolisuutta pitää olla.